Hyvää huomenta Markkinaraadista. Markkinaraadissa tänään kadonneen kasvun metsästäjät, Aktian pääekonomisti Heidi Schoman, Taalerin toimitusjohtaja Juhani Elmaa ja Kauppalehdestä toimituspäällikkö Jari Saario. Huomenta. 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 Maanantaina OP ja Aalto-yliopisto julkisti tällaisen suuryritystutkimuksen ja sen mukaan nyt suuryritysten investointinäkymät ovat parempia kuin koskaan aikaisemmin, kun tämä tutkimus on tehty noin viisi kertaa. Tässä on pitkään hoettu investointilamaa. Mitä nyt on tapahtunut, että ollaan tässä pisteessä, että investointinäkymät ovat vihdoin parantuneet? No, aika pitkään mehän olemme jo nähneet, että rakennusalalla investoidaan, mutta nyt selkeästi on tapahtunut jonkinasteinen käänne myös laajemmin taloudessa ja tämähän on hyvin tervetullut käänne. Mikä se tekijä on tai mitkä ne tekijät siellä taustalla on, niin on vaikeaa sanoa ihan niin kuin konkreettisesti, mutta mehän olemme Suomessa nähneet niin kuin aika laajamittaista niin kuin luottamusten parantumista kuitenkin ja tämä näkyy yrityksissä, näkyy niin kuin ihan kadulla ja varmasti taustalla on suuri kirjo tekijöitä. Ja varmaan joku megatrendit tulevat sieltä myös läpi. Esimerkiksi digitalisaatio tarkoittaa sitä, että jos yritykset haluavat aidosti pysyä kilpailussa mukana, ne joudutaan investoimaan. Ja tältä osin se on hyvä merkki, että nämä suuryritykset tai keskisuuret yritykset ovat nyt uudessa moodissa. Ja nimenomaan kyllähän tässä kuitenkin täytyy muistaa, että 5 vuoteen ensimmäinen kerta, kun sanotaan, että menee edes vähän paremmin, että ei tässä nyt voi sanoa, että peukut pystyy ja kyllä tästä hyvin menee, mutta pitää aina miettiä se, että missä kontekstissa ollaan. Että nyt ollaan siinä tilanteessa, että ollaan vähän saatu päätä auki ja mennään vähän parempaan. Toivottavasti tämä jatkuu, niin kyllä tästä hyvä tulee. Kun puhutaan investointinäkymistä, näkymät ovat hyvät, mutta mikä on investointihalu? Tässä on kuitenkin isoja osinkojakin jaettu viime vuosina ihan runsain käsin, mutta ovatko ne valuneet sitten investointeihin? No, jos nyt katsoo, että mitkä ne tulokset tässä kyselyssä oli, niin nyt on tapahtumassa tämmöinen niin kuin pieni käänne, että pahin niin kuin säästökuri näyttää olevan ohi ja tästä sitten eteenpäin käytetään niitä omia rahoja enemmän investointeihin. Ja juuri niin kuin tässä mainittiinkin, niin juuri digitaalisiin investointeihin, että pitää niin kuin avautua maailmalle ja kilpailla aidosti muun maailman kanssa, että jonkinasteinen tämmöinen tämä vaihe, jolloin pyrittiin niin kuin pysymään vain niin kuin pinnalla, näyttää olevan ohi ja nyt pitää niin kuin satsata ja katsoa eteenpäin. Kyllä tässä kuitenkin pitäisi nyt mun mielestä lähteä siitä, että se on monta vuotta mennyt sillä, että ei oikeastaan ole uskallettu investoida. Ei, on jääty niin kuin semmoiseksi vangiksi moneksi vuotta. Että, Jari Sarasvuo mun mielestä sanoi joskus, että toimitusjohtajat on vellihousu ja ehkä tässä jotain perää on ollut siinä, että ei olla uskallettu tehdä sitä riskisijoitusta, koska ei ole minkäänlaista näkymää siitä, että tämä Suomen tilanne paranisi tai maailmantalouskaan olisi sen paremmassa hapessa. Niin, Jari sanoi aika hyvin, että tässä se käytännössä kysymys on siitä riskinotosta. Suomalaisessa yrityksessä on keskitty pitkälti saneeraukseen ja tuloksen ylläpitämiseen. Nyt onkin aika saada jotain aikaiseksi. Et siinä mielessä ehkä se vellihousut omalla tavallaan on oikea päätelmäkin, mutta nyt pitää aidosti ottaa riskejä, jotta voidaan kasvaa. No, mihin pitäisi näitä riskejä nyt, minkälaisia riskejä pitäisi ottaa, mihin se investointi ja satsaus pitäisi tehdä? No, siinä mielessä vaikka hallituksen toimenpiteet jonkun tuotekehityksen alasajamassa ovat olleet aika huonoja esimerkkejä, koska sen tuotekehityksen käyttämällä meidän hyvää koulutustasoa investoimalla tavalla niin uusiin mahdollisiin ja riskinottoa siltä osin, että sekä kotimaassa että kansainvälisesti uusille markkinoille, ja tämä digitalisaatio on tärkeä asia, mikä tässä tutkimus tuli esille, että siihen ollaan aidosti myös investoimassa, niin sitä kautta voidaan saada uutta kasvua. Ja tältä osin ehkä se kvartaalikapitalismi on se huono mittari. Meidän pitäisi katsoa vähän pidemmällä aikavälillä, jotta me saamme uutta kasvua aikaiseksi. Ja kyllähän sitten sillä voikaan sanoa, että jos ei investoida edes uusiin koneisiin, ei korvata näitä vanhoja koneita, niin tässä vaiheessa, kun mietitään sitä, että jos talous oikeasti lähtee käymään, niin onko meillä eväitä edes vastata kysynnän kasvuun siinä tilanteessa? Ollaan ottamatta sitten myöhässä, jos nyt ei huonoinakaan aikoina. Kyllä. Mutta samalla on hyvä pitää mielessä, että koko maailmassa on ollut investointilama monta vuotta, ja se on yksi niistä suurista kysymysmerkeistä koko maailmassa. Ja se on ollut erittäin vaikea tilanne Suomelle, missä tuotetaan paljon investointitavaraa. Et sinänsä pitää katsoa, että mitä muuallakin tapahtuu. Niin. Mutta muuallakin on orastavia merkkejä siitä, että investoidaan enemmän Saksassa, Ruotsissa etenkin, investoidaan koneisiin ja laitteisiin, ja se voisi tukea myös Suomen vientinäkymiä. Kyllähän voidaan katsoa sillä, että Euroopassa talous on mennyt
ylöspäin 2013-2014 lähtien. Ja jos ajatellaan, että tämmöinen yksi hyvä sykli kestää 5-7 vuotta, niin onko siellä jo menossa se tilanne, että mennään sen syklin loppupuolella ja me vasta nyt pääsemme siihen kasvuun mahdollisesti kiinni? No, vaikka yhtiöt ovat sitten kertoneet, että näkymät ovat vähän paremmat, niin silti nämä suuret yritykset näkevät toiminnalleen riskin suomalaisessa poliittisessa päätöksenteossa. Niin mitä näette, mikä on suuret yritysten syy siihen, että näkevät tässä riskin, että meidän poliittinen päätöksenteko? No, mun mielestä se liittyy aika pitkään siihen, että jos mietitään yrityksen näkökulmasta, niin se pitää se haluaa politiikalta on vakaan toimintaympäristö. Ja se vakaa toimintaympäristö oikeastaan tarkoittaa sitä, että sen yrityksen johdon pitää pystyä luottamaan tavallaan siihen ennustettavuuteen. Ja tämä on ehkä Suomessa ollut aika heikoissa kantimissa. Mun mielestä osittain johtuu meidän omasta poliittisesta järjestelmästä, että ei ole tuottanut tavallaan sitä vakautta, vaan itse asiassa aika paljon poukkoilua. Ja se vaikuttaa suoraan investointipäätökseen siltä osin, että jäädään katsomaan, jäädään odottamaan ja itse asiassa pelätään jatkuvasti, mitä muutoksia hetken päästä kulman takana on edessä. No, tämmöinen jatkuvuus, tavallaan yli vaalikausien kestävä jatkuvuus on yksi olennainen tekijä. Mutta tässä hallituskaudessa, nyt katsotaan tätä Sipilän hallitusta, niin tuntuu, että niin kun tämän vaalikauden sisälläkin on peruuteltu ja menty välillä eteenpäin ja jälleen peruuteltu. Mutta tässä on porvarihallitus, eikö tämä ole niin kuin ideaali tilanne yritysten näkökulmasta, että nyt joku on niin kuin ikään kuin meidän puolella? No niin, voisi ajatella, mutta juuri tämä niin kuin pitkäjänteisyys on todella tärkeää ja nyt ollaan ehkä menty kuitenkin vähän liian kovalla vauhdilla eteenpäin ja sitten on tullut askelia taaksepäin taas ja tämä on yritysten näkökulmasta hankalaa, koska ei tiedä, että mikä se suunta on, mitä tapahtuu seuraavaksi. Eli tämmöinen ennakoitavuus olisi hyvin tärkeää. Ja siitä on keskusteltu Suomessa todella vähän, että miten tämä vaikuttaa investointeihin vaikka ja investointipäätöksiin, että investoidaanko Suomeen vai investoidaanko johonkin toiseen maahan. Niin, silloin kun rahaa jaetaan ja on ylijäämää, niin se on helpompaa poliitikkoa. Nyt kun sitä ollaan alijäämäisiä, todellisuudessa eletään itse asiassa lapsia ja lastenlapsien luottokortilla, koska nehän tulee tämän rahoittamaan tämän alijäämän toivottavasti. Ja se ongelma on se, että poliittinen järjestelmä ei oikeastaan suosi vahvoja, selkeitä, uusia avauksia ja päätöksiä, jonka jälkeen sitten se tarkoittaa sitä, että tehdään kompromisseja ja loppujen lopuksi niille päätöksille, mitä sitten saadaan aikaiseksi, ei ole tavallaan kansantaloudellisesti merkitystä. Yritysten ehkä luottamushallituksen ei ole huipussaan, että tällaista poukkoilevaa halutaan jatkuvuutta, mutta jos katsotaan, niin viime hallituskaudella yritysten maksamaa yhteisöveroa laskettiin aika roimasti ja kilpailukykysopimus nyt tuo paljon etuja yrittäjien, työnantajien näkökulmasta, niin mitä yritykset ikään kuin vielä odottavat, että hallitus tekisi ja parantaisi vielä yritysten ja työnantajien asemaa? No ehkä juuri tätä niin kuin pitkäjänteisyyttä, että en menisi perumaan mitään leikkauksia tai sellaista, mitä on jo tehty, vaan juuri, että otettaisiin tämmöistä niin kuin pitkäjänteisempää otetta tähän ja ennakoitavuutta politiikkaan, niin mä luulen, että se jo palvelisi yrityksiä todella paljon. Niin, mä luulen, että itse asiassa kyse on siitä, että meidän pitäisi kansakuntana pystyä siis hallituksen johdattamana tekemään arvovalintoja. Ja sinänsä on sääli, että tämä Bernerin ihan hyvä, siimmäis hyvä aloite tässä liikennepuolelta, niin vai oli prosessi, meni sitten väärin tai oikein, niin joka tapauksessa oli uuden tyyppistä ajattelua, jossa tavallaan tuodaan esille se keskusteltavaksi sekä poliitikkojen että kansalaisten keskusteltavaksi, josta olisi pitänyt lopputuloksena olla sitten se arvovalinta, koska meidän rahat ei tule riittämään kaikkiin ja myös yritykset haluaa, että tulee päätöksiä. Ja nyt me ei saada niitä aikaiseksi, eli me tarvitaan vähän uutta kulttuuria tähän, jotta yritykset pystyy pidemmän aikavälillä hahmottamaan, mikä on se Suomi, missä me eletään myös niin kuin seuraavien vaalien jälkeen. Mä olen kyllä ihan varma, että tämä Bernerin esitys tulee vielä uudestaan esiin ja menee läpikin tavalla tai toisella, mutta tässä oli vain tilanne, että sammutettiin väärin, eli tuotiin väärällä tavalla se asia liian nopeasti esiin ja ei ehkä oltu valmisteltu ihan loppuun asti, mutta jos ajatellaan niin kuin koko Suomen kannalta, niin kyllä edelleen miettisin hieman tätä koulutusleikkauksia, että meidän ainoa semmoinen keskeinen assetti tässä maassa on se, että meillä on hyvin koulutettua väkeä, jolla on kykyä innovoida ja tehdä uusia asioita. Ja jos me sitä lähdetään heikentämään, niin kyllä me ollaan aika huonolla jäljellä. Ja sitten me tarvitaan yrittäjyyttä ja omistajuutta tähän maahan. Että nimenomaan. Ne toimenpiteet pitäisi sen tyyppisiä, että suomalaiset ahkeremmiksi,
rakentamaan tämän yhdestä kansantaloutta. Mm. Nimenomaan. No, käydään hetki tuolla Amerikan maan kamaralla, ei päivää ilman jotain Trump-uutista tietysti. Tässä monet haukkoo henkeä, minkälaisia kauppasotia tai jopa ihan aseellisia konflikteja on luvassa, mutta markkinat näyttää niin kuin peukkoa ylös. Dow Jones tehnyt kaikkien aikoinen ennätyksen, niin miksi markkinat ovat näin optimistisia Trumpin suhteen? No nyt ne ovat vähän haparoineet viime päivinä, mutta siis taustallahan on se, että Trump tuo mukanaan myös se, että republikaaneilla on enemmistö, joka niin kuin mahdollistaa sen, että nyt voidaankin tehdä suuria muutoksia. Mä luulen, että se on iso asia siellä taustalla. Ja myös se, että aika moni näistä Trumpin ehdotuksista tai heitoista ovat sellaisia, jotka ainakin aika lyhyellä aikavälillä suosii amerikkalaisia yrityksiä. Et sinänsä on ihan niin kuin loogista, että kurssit ovat olleet nousussa. Ja sitten pörssit inhoavat epävarmuutta. Niin vaikka nyt ehkä tuntuu siltä, että tässä on aika paljon epävarmuutta, niin kuitenkin nämä isot vaalit, päätökset ovat takana päin. Ja nyt on kuitenkin jonkin asteista niin kuin vakautta. Tällaiset kauppasodat ei pelota niin kuin mahdolliset kauppasodat. Niin. Joo, mutta täytyy muistaa, että Trumphan on pro-business. Juuri, ja hän on bisnismies. Tämä on tärkeää ajatella, että siellä on myös hallinto otettu paljon bisnesihmisiä, joten lähtökohtaisesti voidaan odottaa, että hän tekee sellaisia päätöksiä. Ja se, että elvytetään voimakkaasti ja lasketaan veroja ja käytännössä on sanottu, että lasketaan ja vähennetään myös regulaatiota, ovat kaikki hyviä asioita. Mm. Ja pörssihän on itse asiassa paikka, jossa rahalla aina arvostetaan joka sekunti, minkälaista tavallaan informaatio tulee. Ja toistaiseksi vaakakuppi on ollut se, että tämä politiikkapuoli on jäänyt vähäisemmälle ja itse asiassa tavallaan odotetaan, että nämä toimenpiteet, kuten sä sanoit, ovat positiivisia taloudelle, mutta on hyvin herkkää, niin kuin nyt nähdään, että heti kun se vaakakuppi alkaa mennä siihen, että poliittinen riski alkaa tulla sieltä läpi, niin kaikki voi muuttua. No mikä? Yksi twiitti riittää siihen, että sanotaan, että nyt tulee kovat tullit kiinalaisille tai muuta ja no, yksi twiitti rysähtää. No ehkä se on ongelma, että kaveri on aika nopea ja spontaaninen egoistinen, että toivottavasti ei paina ainakaan nappulaa, että se on ehkä jännä juttu, että tavallaan nämä twiitit ei kuitenkaan ole vaikuttanut siihen markkinaan, että kyllähän se markkina seuraa sitä, että jos yritysten tulokset paranee, niin pörssi menee ylöspäin. Näin se vaan on. Ei tässä puhe siitä, että miltä näyttää kadulla, vaan siitä, että meneekö yrityksillä hyvin. Niin, se on se tärkeä juttu. Ja politiikka on paljon puhetta. Kyllä. Että se täytyy siirtyä toimenpiteisiin ja silloin meillä on ehkä se kongressikin vielä katsomassa, että onko tässä järkeä. Uhkia tietysti on. Kyllä. No sitten taas kotimaan kamaralle ja politiikkaan. SDP, joka on kannatusmittauksissa tuolla nyt huitelee ihan kärkipaikoilla, niin puheenjohtajavaalit pidetään viikonloppuna. Demarit voi olla pääministeripuolue tuossa parin vuoden päästä. Heidän vaihtoehtobudjetissa muun muassa pääomaveroa nostettaisiin. Ja meillä oli täällä nämä ehdokkaat vieraana aikaisemmin viikolla. Kuunnellaan, miten ehdokas Timo Harakka puhui aikaisemmin tällä viikolla omistamisen verottamisesta. Suomessa omistamisen verottaminen on keveämpää kuin Euroopassa keskimäärin. Eli jos otetaan yksi askel siihen keskimääräiseen eurooppalaiseen verotukseen, muun muassa pääomaverotukseen, eli niin silloin me saamme käsittääkseni Eurooppaan investoidaan ihan samaan tahtiin kuin Suomenkin, vaikka siellä palkkaverotus on keveämpää. Mä myöskin olen ehdottomasti sitä mieltä, että erityisesti pienissä palkoissa ja pienissä eläkkeissä on myöskin keventämisen varaa. Työ on sellainen asia, jota me toivomme lisää, joten sen verottaminen ei saa olla liiallista. Työn verottaminen ei saa olla liiallista, mutta omistamisen verotus on kevyttä. Onko omistamisen verotus niin kevyttä? No se ei todellakaan ole kevyttä. Muistaa, että ennen osinkoja päästään käsiksi, niin siinä on ensin 20% yritysvero ja sitten vielä sen päälle erikseen pääomavero, että päästään yli 50% veroasteeseen. Sinänsä jos me ajatellaan, että me halutaan Suomea eteenpäin yrittäjyyden ja omistajuuden kautta, niin on aika huono ajatus. Ja mä luulen, että Winston Churchill oli aikoinaan oikeassa, että harva kansa on noussut verottamalla. Joten se verotus on aika tylsä aihe. Kaikki osaa sen. Olisiko jotain muita aiheita, niin jäädään katsomaan. Nimenomaan tässä mun mielestä paistaa aina läpi se, että kun ei keksitä enää mitään muuta, millä valtion talous laitetaan kuntoon, niin nostetaan veroja. Mm. Eli se on aika lyhyt tie loppujen lopuksi, koska se ei ainakaan tätä yrittäjyyttä ja työn tekemistä edistä. Mutta täällä väläytettiin myös tuloverotuksen keventämistä, niin sekin on asia, mistä kannattaa vielä tulevaisuudessakin puhua Suomessa, että miten kannustetaan ihmisiä tekemään enemmän töitä. Sitten loppuun katsotaan nopeasti Markkinaraadin virtuaalisalkku. Siellä on siis ollut 10 000 euroa valitettavasti leikkirahaa, koska salkulla menee aika hyvin. Katsotaan, miltä se näyttää tällä hetkellä. Plussan puolella vähän yleisindeksin perässä ollaan, mutta hyvät lukemat. Viikkomuutos ja Juhani tekee yhden muutoksen tähän salkkuun. No otetaan toi Telia
pois ja laitetaan varsin hyvin johdettu Amer-salkku. Hyvä. Ensi viikolla nähdään, miten tämä muutti salkku. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos.